huomenta ja tervetuloa Nopedeihin. Vitsi mikä nimi. Tänään on ensimmäinen koulupäivä mulle loman jälkeen. Aloitetaan. Mä oon pessyt naamani jo. Mä oon käynyt aamusuihkussa ja ottanut lääkkeet. Ja nyt olisi aika sitten laittautua. Toivottavasti viihdyt videon parissa. Pääsen nyt koulusta. Lämmin sää. Ei tarvitse kuin teepaidan. Puoli tuntia myöhäisemmällä bussilla, mutta ei se mitään. Tää on ihan fine. Paitsi että mä en pääse edes mun jatkoyhteyteen, koska mun pitää hakea kuulemma atomisaattori. Tai ei pidä, mutta totta kai mä nyt haen. Haen kun toinen kauniisti pyytää. Koulupäivä. Se oli oikein mukava. Te olettekin nähneet jo klippejä siitä. Se kamerajuttu oli mielenkiintoinen. Mikä olikaan mikroskooppikamera vai mikä se on? Ja olihan se nyt kiva siihen verrattuna, että mä luulen, että oikeesti joutuu asiakaspalveleen, niin eipä joutunutkaan ja sai vielä puhtaat hiukset kaupan päälle. Ja huomenakaan ei joudu asiakaspalveleen. Ainoana päivänä milloin joutuisi, niin sitten mä en pysty olemaan koko päivää, koska lapsen tapaaminen. Lähti onneksi kusen keltainen kuivashampookin täällä. Pitää ostaa jotain paremman väristä. Mutta mä menen nyt bussiin. Ihan kohta.
Menen nukkumaan. Olen aivan poikki. Lähdin käymään salilla, mutta tarkoitus oli mennä yhdessä. Mut meillä tippui tämmönen Ikean lasinen kahvin keitin. Semmonen pumppaussysteemi, tiedätte ehkä. Niin se tippui yläkaapilta eräs ilta muutamia viikkoja sitten lattialle ja siitä tuli lasinsiruja. Ja ne kerättiin kyllä lastalla, mutta ei imuroitu sen jälkeen. Mut sitten sitä oli kutittanut jalkaan tossa yksi perjantai-ilta ja sitten sit se niinku toisella jalalla rapsutti siitä päältä. Ja se mitä sitten tapahtui, niin siinä oli ollut jalkapohjassa kiinni lasinpalanen. Ja se rapsutti niin kuin lasinpalasella jalkapöytää. Tuloksena on suonen puhkoutuminen. Ja näin 3-4 päivää myöhemmin se vuotaa edelleen. Tai mä en tiedä oliko se perjantai, mutta kuitenkin vuotaa edelleen. Niin tästä syystä mä nyt lähden yksin salille. Meikäläisen päivä alkaa olla pulkassa. Kello on 8:11. Ja huomenna 5:50 herätys. Joten kiitos todellakin, jos jaksat katsoa tänne asti ja